Mä en tiedä. Luulenpa, että mä oon nyt sillä kalliopolulla, mikä vie isolle kalliolle. Täällä pitäis olla tuota kotaa täällä ihan päällä. En oo varma, että on oikea polu. Ainakin tää mun pari tuttuja kaveri on sanonut, että mistä pitäis kääntyä. Tämä oli kyllä ihan se olo. Tää johonkaan kalliolle nousee. Tai jotain. Joku kallio tämä on, että en tiedä, tämä iso kallio. Sen näen sitten, kun pääsen päälle. Tuo samalla vähän ympäristöä, kun sitä ei yhtään tiedä, että täällä voi olla vaikka mitään, kun eläimiä niin. Vauhti kesken. Tuo, näkyykö tuo jotain? Olisiko se kotoa justi? Tuo on kyllä justi tämmöistä maastoa. On mukava ajaa läskipöydällä. Onko se vaan lennä nurin? Hajoaa puhelin ja kamera. Se on tästä puuttuuskin. Jos tämä niin mikään kyllä noista kuntoa. Ei kuulu mitään. Eikö? En mä kuule näin. Kyllä se kotaa tuossa on. Suoraan edessä. Ai jes. Heti kerralla löysin.
puhutaan niin kyllä pirun monta vuotta. Tai puhutaan parista kymmenestä vuodesta, että kun on käynyt täällä ja laskettelu sinne. Pikku breikki. Tuo oli se niin sanottu pieni. Puoli breikki hajot sitä. Nyt sitten pitää vain työntää pyörää. Katu auki tuo. Kodaloinen. Urheilukeskus. Ei juu.